Hei taas kaikille, se on OMCraft täällä, ja tänään mä aion pelaa Minecraftia, vittu, silmäkutia, no, mikä toi on? Wow, se on pakko olla Endermanin munakoisonen. Wow, Endermanin monia munakoisosia täältä löytyy, ja mitä tapetaan nää munat, ei me haluta tällaisia tänne. Mä en halua lapsia. Mut kumminkin, jos niinku tässä kattoo vähän ympäri, niin täältä löytyy tällainen vähän hiekkaa tuolla rantana. Mut mikäs toi rakennus on? No minäpäs menen sen katsomaan. Ai jaa, tästä mä pompi. Ai, pompi ja pompi! Toi oli referenssi siihen yhteen kanavaan, siihen Jurpo Jarppiseen, ja nyt mä uin. No niin, mitäs tää, mikä nappi, noin. Mitä vittua, mitä vittua? Mitä helvettiä Putoksen studio tekee keskellä vittu rantaa? Mitä? Kuka tän on suunnitellut? Miksi mä olen täällä? Miksi mä päätin tulla mitä tämä vipu tässä oikein tekee? Minä en... Mikä vittu siellä meni? Mikä se on? Mikä valkoinen paska? Anteeksi, mikä vittu siellä menee? Tule tänne sieltä vittu. Mitä? Onko sinulla isosia? No en mä tiedä, mut onks sulla hyvä mieli tänään? Onko sinulla isosia? Mitä sä nyt oikein selität? Hei, älä jahtaa mua. Lopeta. Onko sulla isosia? Mitä sä tarkoitat? Minulla on pomppu. Vittu, älä jahtaa mua. Ei, vittu, jätä mut rauhaa, vittu valkoinen paska. Vittu valkosolu, jätä mut rauhaa, saatana. Vittu, nyt kuunnelkaa chat, nyt pitää juosta. Chat, nyt mä juoksen karkuun munamiestä. Chat, kuunnelkaa, onks tää ihan totta? Mitä ihmettä? Is this true? Mitä ihmettä? Chat, is this true? Oh, nyt mä kaivaudun tänne, niin munamies ei löydä mua. Hei munamies. Ai! Mitä nyt? Vittu mä kuolen. No niin, mitä? Olenko minä takahuoneissa? Onks tää se backrooms? Takahuone. Mitä ihmettä? Siis mitä ihmettä? Onko tää se oikea backroomsi? Mitä ihmettä mä täällä teen? Siis tää on ihan väärin täällä. Tää on jotain hulluutta, mitä? Ei, jätä nyt rauhaa, munamies. Mitä ihmettä? Jätä minut rauhaa. Saatan maksella kohta. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Ai, lopeta! Ai. Mitä ihmettä? Ai. No niin, chatta, älkää huoli, kun tää oli vaan tämmönen hassu video, että ei mulle oikeesti mitään käynyt. Nää munamiehet, ne vaan niinku lähentelee, mut mä en tiedä miksi niinku, että mä en tiedä mikä Rikunniemisellä on niinku mua kohtaan tai näitä naisia kohtaan niinku, mut joo. Ei siinä, hyvää päivää jatkoa. Muistakaa käydä OMCraftin Minecraft-kaupoissa.